Niska! Ai ai ai! No jos tulee viime iltaan, niin kyllä tänäkin tulee. Ai ai. En tiedä, oliks niillä houkuilla meille mitään vai lähdetäänkö nyt vaan pööpöilee tonne? Ilmoittaa vaan niin, että me lähdetään nyt. Ilmoittakaa vaan sinne, että me ollaan liikkeellä, että ei siinä muuta. Ei siinä muuta ollut, että ilmoitetaan vaan, että lähdetään liikkeelle ja pööpöilemään. Ei ollut mitään erikoistehtävää, lähdetään aikamaan. Selvä, lähdetään sitten ohjusmestan kautta nyt liikettiin. Teepaita kuoritakkia. Niin paljon. Heittää vettäkin kaikki. Tässä on vähän viileä se kyllä. Niin on viisi. Jos on enää niin vähän. Tää on vähän kostea tää paita, niin tää saatais tällä. Niin, kun pääsee kotiin taas lämpimään suihkuun ja voi heittää kamat vaan roskiin ja tilata uuden. Lekala piikki auki. Opin säätö. On se ehjä. On rikki! Joo! Vähän nostaa ehkä ylös, mutta pistää kikuri. Kohta tulee porukka, että mitä sitä ammutaan? Nostaa kyllä ihan vitusta. Mitä helvettiä. Kuka tätä on säätänyt? Mua rupes kusettaa, joku saa mennä torniin, jos haluaa, mä käyn kusettaa. Mene siihen meni sen jalkadun kanssa, tulee klaustrofobia. Mä menin kokeilla. Sanois Nissan pojille, että käykää heittäis pikku lenkki tossa, niin saa minimuna autenttisen kokemuksen. Näyppää pihaan. Iso muna on tornis, niin käydään vetää pieni lenkki, niin saa poika kokea. Lähteekö meille ketään muista? On me lähetään. Käydään tuo vaikka pointti kakkosella. Käykää täppää se pointti kakkonen sieltä ja jos palatte, niin palkaa. Joo. Me nautetaan kesästä. Jee! Ottakaa vähän täällä puhelimet jolla. Tuolta tulee punaisen mekki vittu 3 autoa ja Mä painuu oon olla näitä kuteisia, jos se mekki tulee. Mä ammun näin. Oma suoja-ase täällä kumminkin. Pellotuspyssy. Niin, ehkä mä menen näin sit. Aseosuma. Siinä vaiheessa meikäläinen reisitaskus vilahtaa hammashoen. Pain game! Jani. Noniin. Ei me anka kuule. Atte! Vittu! Ei ollut paljon pointtia ampua, kun ei voi kuulla. Missäs päin kenttää ne punaiset on? Ei ollut kun minimunan nyt lipas, niin se oli näköjään joku Tässä kuusi. varmaan reuna. Mun piippu osoittaa siihen suuntaan, missä oli porukkaa. Nyt vitusti kookoita sinne. No niin, no jossain tuolla oikealla. Oikealla! Konnu! Nappi pohjaa siihen kookooseen. Siellä on meidän pääampuja
Joo. Toinen tippu tohon puskan taakse, missä ne loput on. Oli vuoden 27 ja toinen ampuna. Kello 3 juoksi tohon kuusikkoon. No ehkä tässä opittiin, että Ei lähdetä leikkimään autolla. ehkä tää peli on sittenkin kuitenkin vielä ihan on. Joo, ja noista luukuista ei vissiin saisi edes ampua sitten. Saa niistä sitä. Me nähtiin siellä risteen. Mitä vittaa, on aika paljon porukkaa. Ehkä tää on aika helppo käy. Pitäisikö... Tää on aika helppo varmaan punaiselle tulla. Jalkaväen siis. Tai kyllä on. Mihin se kimpassa just? Ne onkin tähän. Tuolla. Tää jää pojat vähän niinku viholliselta niinku tohon telineisiin. Ei oo paljon vahinkoa tapahtunut. Tästäkin on vähän likaa. Se oli se mikä kimpus. Niin. Tarpeeksi vastusta. Ei oo vittu yhtään pointtia saatu. Ei vittu. Jos ne siviili kattoo meidät kierron, niin... Tämähän oli ihan hyvä, että tässä on vähän. Joku 6 minuuttia. Pääsee vielä pelittelemään. No, keretään käymään siinä. Syömässä ja respaamassa. Välinäppässä. Oliko se grillis mobiilipay toiminnassa? No, kyllä mä käyn Basin kautta. No, thank god, yes. En mä enää tappelukavan päällä mennä sen kiskalle. No ei, näähän on ihan vittu siinä majoneesissa sen jälkeen. Toisaalta kun on tää lätkä, niin Mil 16 niin Pitäisi olla pienet Vähän sille autenttisia esimerkiksi. Nyt osu! Osu! Eikö pidä korveen? Eiks pidä lopettaa ampuminen osu? Ei. Eikö se on mobiili pois? Ei se Joo. ole liikku. Joo. Nyt saat asettaa menee vaan. Onks se sit tokast niin? Joo. Sit torvia. S2, Armor 2. Ketsam! Ihan varmasti vittu menee tosta läpi. Poraa vittu! Sieltä ainakin jäi. Nappia pitäis varmaan antaa välillä. Tää niin kauan, että se nakuttaa. Noin. Joo. Aina kun ampuu, niin nappi pohjaa vaan. Niin. Vittu, se oli siviili. Rekoni. Rekoni. Ja oma varmaan. Ei laula oikein. Kuulat. Minä vaan. Syöttöä vaan. Syöttöä! Voiko sitä pitää niinku käytännössä? No ei vittu voi olla. 2 pussia kaadettu ennen kuin lähettiin. Alkaa olla ihan tyhjä. Et saa vittu syönyt niin siinä matkalla. No vähän tuin oikein. Vaani tumppi, joka hyppää sinne ja katsotaan, jos tumppi ottaa hittiin, niin mä tuun ehkä sitten. No eihän se nyt käy, kun pitää antaa tulituki. Ei Make one for the team. Saatana yksi mies kerkee kaikkea, niin se on jossain tossa. Ja siinä vaiheessa kun tumppi ulostautuu täältä, niin on tämmönen taistelukemi tosta. Syöksyä minne pitää. Norpan liukahta jää ylitte. Pitäisikö muuten jonkun tulla korjaa sen nisukkaan, että päästä liikkeelle? Ei täällä oo kuin tumppi hengisenä. Niin se on ihan vittu sehän sama. Niin vittu se Lauri kuoli. Omaa tyhmyyttä. Ja nyt on Kuoleet ei puhu.
Mä en näyttää tänään mitään pihalle. Tuttu tunne. Tää on ihan perkeä. Nyt mä tiedän miksi sun ajat. Kuinka sahaa. Voitaisit Nyt letkuaksi. Mene. Vittu odota sekunti. Se pitää huutaa se paskan. Joo. Mä pistän tuolta. Eikö se tarkoitti sitä... Nyt huutaa! Piippaus kuuluu. Joo, osu. Nyt on tuossa vippaissa. Tiedätkö mikä oli minkä takia tää on vippipaikka? Mä tiedän. Joo. Tappelupuu. Sisään. Saatana! Takavalo päälle! Valot päälle. Mulla palaa polttimet päähän. Vesi päälle, vesipää! Itse ootte kusipäitä! Täällä on jätkällä väritukassa! Pistä vesipää. Rappukäytävässä on norsu. Kuka teistä koputti silleen kovimpaa? Spude se on. Kaikki me koputetaan. Missä meidän mönkijät on? Minä tiedän. Vedottaja vei kaiken. Vouti vei. Spude vetää sun kohta lättyy. Sä siellä huutelee toi. Vittu jaskapotti on ollut kyllä. Jätä yhtä kurakaa. Mitä me otetaan? Kurkaa! Kurakaa. Vetoja! Mene vaan. Hana! Mars.